Itse asiassa euro kannalta. Ei tuo pää niin kipeä. Ai Anttikin pääsi kerrankin yli. Ja Miikakin hikisee. Mitä Antti 2 keissas? Oho. Tossa on loiva. Eli ihan täysin rullattavissa, ei tarvitse tehdä mitään siinä. Tästä vaan. Janne tulee näyttää. Ei oo mitään, siis se ei oo mitään sulle. Siitä vaan. Kato kun Niilokin no nyt Niilo meni sit. Tästä ei tarvitse dropata. Tosta pitää dropata. Eli tästä kohtaa. Siitä niin. No nyt sekin nykäsee. Kaikki tuolla luulee nyt, että siinä pitää tehdä jotain. Yeah. Oho, siellä kunnon rymyllä tullaan. Melkein. Ei ole liukas. Se vaan näyttää. Pasila ei näyttänyt. Pasi on syntynyt ohjaustanko suussa. Moi Markus! Hei Rami! Vittu saat kyllä. Tulee tänne sähköpyörälle leijumaan. Kardioniillakin vetää kuin mikä. Oho! Juha meinas hyvin väistelty lissu. Eivi saa tämän anteeksi, koska hän on toipilas. Ja ei virallisesti siis täällä. Siitä kunnon keulinta ja poljenta ja... Oi! Ups. Melkein. Ensi kerralla. Oho! Erkko on ekaa kertaa täällä, niin se ei varmaan pääse tätä. Muutenkin tommonen keskinkertaisempi ajaja, niin... Oho! Nyt mä oon oikeesti yllättynyt. Vittu, onneksi ei tullut kameralle. Vituja! Miten tää nyt on näin? Eihän tää pitäisi olla näin vaikea. Hämmästyttävän paljon ongelmia. Aiheuttaako tää kuvaaminen sen, että nyt menee nätisti? Ei se päässyt hengissä. Kyllä se yritti, mutta ei onnistunut. Joo, tuu vaan. Tulkaa vaan. No jää katsomaan ja Miika tulee sieltä ja koittakaa ohittaa toisenne. Tää kyllä näyttää siltä, että ei pitäisi Miikalle olla ongelma. Tosin mä sanoin, että toi kiven päällinen on epämukavan liukkaan näköinen. Ja aivan päin kettua toi suunta. Päälle onnistuu ja alas onnistuu. On se. Kova. Mitäs meidän Marika? Marika, sä oot kuitenkin opettanut mulle, miten tässä ajetaan. Ja sehän osaa. On se saatanan kova. Höpö, tossa mitään tsäkää ole.
Kiertäkää puun vasemmalta puolelta, Antti. No siitäkin pääsee. Yes.